Terve terve! Ja mä ajattelin alkaa tekemään tämmöistä sarjaa tänne, että Matu juttelee. Elikkäs te ette näe mua. Tässä on semmosia hienoja kuvia, mutta mä juttelen teille tässä kaikkea kiinnostavaa. Eli tää on vähän niinkö tällainen, miksi sitä nyt sanotkaan, podcast. Mutta tällaisen YouTube-videon muodossa. Ja minä siis nyt teen skincareja täällä samalla teidän kanssa. Ja kerrotaan vähän viikon kuulumisia. Eli nyt on tiistai, joten kertaan maanantain ja tiistain kuulumisia. Joo, mä laitoin kasvoven. Eilen tosiaan alkoi 8 koulu. Paitsi, että siinä kävi semmonen pikku moka, että mä en ollut laittanut herätyskelloa soimaan ja mä olin tunnin myöhässä koulusta. Onneksi mä oon vasta ala-asteella, joten meidän ei tarvi korvata meidän myöhässä oloja. Onneksi, koska mä olisin muuten joutunut korvaamaan jonkun tunnin jossain. Ja juu, ei olisi kyllä sekään kiinnostanut. Niin, tällaista. Ja tosiaan menin sitten liikatunnille vähän myöhässä, mutta onneksi ei mun opea hirveämmin haitannut. Sain mä siitä myöhästymismerkinnän. Että semmoista. Oottakaa, tää serumi on ihan lopussa, niin mä kaadan tätä silleen oudosti. Mut joo. Ja tänään mä onneksi menin ajoissa kouluun. Ja meillä oli kouluuintia. Joo, mä tiedän, kukaan ei tykkää kouluuinnista, paitsi tyyliä kuin uimarit, jotka rakastaa mitä vaan uimista, mutta mä en tykkää kouluuinnista. Ja semmoset oli tommoset pikkulyhenteet mun päivän tapahtumista, tai niistä kiinnostavimmista. Ei uiminen ole kiinnostavaa, mutta ihan sama. Ja sit siirrytään vähän Euroviisu-aiheeseen. Että mulla olisi tässä tämmönen, joka tulee varmaan tonne pikkukuvaankin. Että onko raadeissa mitään järkeä? Ja nyt niin mietitte siellä, että miten mä niin tarkoitan että onko raadeissa mitään järkeä. Niin mä laitan rasvaa, niin menee välillä suun yli, niin mun ääni voi kuulostaa oudolta. Mutta mä tarkoitan sitä niin sillä lailla, että raadeissa ei ole mun mielestä mitään järkeä, koska esimerkiksi San Marino on keskellä Italiaa. Ja kelle muullekaan se antaa 12 pistettä, eli täydet pisteet. No Italialle, koska se on keskellä Italiaa. No entä Latvia? Latvian Liettuan vieressä. No kellepä saankaan täydet pisteet, eli 12. No Liettualle. Wow. Ja Liettua Latvialle. Wow. Niinkö, että onko tuossa niinkö mitään järkeä? Silleen niinkö, että sä annat vaan vierusmaalle ne parhaat pisteet. Koska mun mielestä sen pitäisi olla reilua ja sä annat niinkö oikeesti niille, ketkä on sun mielestä hyviä. Niinkö, no, ymmärrän nyt ehkä sen Australian, koska se oli ihan selvä semmonen raatien suosikki. Mut siis ajatelkaa, että Israel olisi tyyli voittanut, jos olisi ollut vaan niinkö yleisöäänet. Sitäkään mä en tajua. Että ensin ihmiset sanoo, että Israel ei saa osallistua, koska sillä on sota Gazassa. Niin sitten yhtäkkiä niin tyypit on vaan silleen, no en mä halua, että Israel osallistuu, mutta laitetaanpa nyt silti piste Israelille, koska miksei? Niinkö, mitä te ihmiset aattelette? Niinkö, että se ei saa osallistua, mutta sille pitää antaa piste. Niinkö? Ja tollasta noin Euroviisuista. Ja Erikanhan olisi pitänyt olla hyvällä siellä, niin se oli 11. Että en mä nyt tiedä, onko se mikään kovin hyvä. Sillä niin jos sen olisi pitänyt olla joku 5. Niinkö, että what? Ja silleen niinkö,
aina joku joka vuosi voittaa joku mun mielestä niinku huono, vaan raatiäänillä. Niinkö, eiks kaikki ole tyyliin voittanut jo raatiäänillä niinkö viime vuosina? Ja sit mä oon tajunnut sitä Ukrainaa, että joo, Venäjä on hyökännyt sinne, niin sen takia saa hirveänä pisteet, vaikka se biisi ei ollut kovin kummonen tänäkään vuonna. Ja sitten tästä aiheesta siirrytäänkin seuraavaan, eli vaikka jääkiekkoon. Nythän on menossa siis maailmanmestaruuskisat. Eilen oli Suomi-Kanada-peli, niinkö nyt on 20. päivä, kun mä teen tätä. Ja tänään oli Slovakia-Suomi-peli. Suomi voitti kummatkin, ja jos nyt tänä iltana on Ruotsi-Kanada-peli, niin jos Ruotsi voittaa, niin Suomi on niinkö toinen siinä niiden lohkossa, siis jos Ruotsi saa niinkö täydet 3 pistettä, niin ois aika jees, jos se voittais. Ja tälleen. Siinä aikoja sitten menneessä pelissä, niin se yksi tuomari antoi niinku tyyliin jokaisesta rankusta, mikä tuli niin kummallekin rankun siitä, että se toinen olisi sukeltanut. Ja sitten mä haluaisin puhua vielä koulusta, koska sehän loppuu nyt ihan justiinsa. Koulua on noin, siihen on, paljonko siihen on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 päivää enää koulua, kun mä teen tätä. Ja mä haluaisin jo kesälomalle, niin ei tarvitse herätä aikaisin kouluun ja olla myöhässä ja saada merkintöjä. Mua jännittää mun todistus aika paljon, koska musta tuntuu, että se on paljon huonompi kuin viime vuonna. Koska viime vuonna mulla oli silleen tosi hyvä todistus. Ja nyt kun mä en edes tiedä, onko mä tehnyt yhtä kuvataidetta valmiiksi. Niin kun mun naama on uinnin jälkeen ihan superkuiva. Siis ihan oikeus mua kirvelee ihan superisti nyt, kun mä laitoin nää rasvaa. Ja Power Cup, eli niinkö lasten suurin lentopalloturnaus tai junioreiden suurin lentopalloturnaus, on ihan justiinsa. Niinkö melkein heti kun kesäloma alkaa. Niin mua jännittää ihan sikana. Me käytiin tänään ostaa mun joukkueelle matching yöpaidat ja sitten matching valkoiset paidat, mutta sitten me ajetaan koristella nyt russeilla matkalla sinne, niin se on aika kivaa. Ja voittoa lähdetään tietenkin tavoittelemaan. Viime vuonna oltiin 7. Sekin toki ihan hyvä, kun siellä on ihan superhyviä joukkoita, niin kuin kaikki muutkin. Ja tänä vuonna siellä on artisteina joku Eketsulu ja joku toinen, niin en tiedä onko menossa kattoon sinne keikalle, koska ei mua oikein kiinnosta ne. Ja tällä viikolla mun 2 parasta kaveria on järkkiä, niin mun pitää olla yksi välkkä etsiä jotain muuta seuraa, kun ne... Kyllä mä oon löytänyt, mulla on muitakin kavereita, niin mä oon niitten kaa, mut kyllä mä eniten haluaisin olla niitten kahden. Mut tekin ootte tosi rakkaita, teet muut. Ja mä sain muuten lauantaina luetuksi mun ekan kirjan tänä vuonna. Joo, kuulitte, ekan kirjan tänä vuonna. Kuulostaa aika oudolta, koska nyt on mennyt 5 kuukautta ja mä oon lukenut 1 kirjan. Eikä se nyt niin outoa oo, kun en mä lue silleen kirjoja hirveänä. Koska ei mulla ole aikaa. Sillä niinku mulla on 5 treenit viikossa. Ja se ajan, mitä mä en oo treeneissä, mä oon kavereitten kanssa jossain tai katon puhelinta. Enkä mä edes mun mielestä katon niin hirveän puhelinta. Vaikka vanhempien mielestä kyllä. Ja nyt mä siis laitan vartalorasvaa. Tässä Dermosilin. Ja mä olin muuten viikonloppuna yötä mummolla, niin me käytiin Valkeassa, niin siellä oli onnenpyörä. Niin mä sain ilmaiseksi sieltä ton Dermosilin vartalorasvan ja Dermosilin naamarasvan. Niin mä oon aika happy, koska paljonkohan ne oikeasti maksaisi, niin mä sain ne ilmaisella. Siellä olisi ollut ilmaiseksi värianalyysejäkin, mutta en mä jaksanut jonottaa, koska siihen oli ihan ruton pitkät jonot. Ja mä oon aika happy, koska nyt ei ole viimeisille viikoille vielä ainakaan tiedossa mitään koetta. Niin mä oon ihan super happy, jos meillä ei ole mitään koetta enää. Siis ihan oikeasti. Meillä oli viime viikon perjantaina testi, että millä tasolla on niinkö Englannissa. Niin
Jos haluatte arvata mun tason, niin arvatkaa nytten, sillä mä sanon sen 5 sekunnin päästä. 5, 4, 3, 2, 1. Ja mä oon tasolla 7, eli se on niinku numero. Esim. Mun kaveri oli tasolla 8+. Niin mä olin tasolla 7. Hehe. Mä en oo siis ikinä ollut mikään paras enkussa, siis mä en vaan jaksa sitä. Mä menen siis seuraavana 6 ja mä ootan ihan sikana, että ruotsi alkaa. Siis mitä ainetta voi odottaa enemmän kuin ruotsia? Niin, sellaista asiaa tällä kertaa. Ja kiitos kun katsoit tän Matu juttelee ekan osan tästä sarjasta. Ja katsotaan tulisiko vaikka seuraava viikon tiistaina seuraava. Mut kiitos kun katsoit. Moikka!